Tämän päivän maailma asettaa ihmisille monenlaisia haasteita. Oman suunnan löytäminen elämässä, työllistyminen sekä mielenterveysongelmat ovat valitettavasti tuttuja monille. Myös koronapandemia toi omat haasteensa arjen kanssa käymiselle aiheuttaen sosiaalista syrjäytymistä. Sen jälkimainingeissa elämme vieläkin. Yhteiskunta tarjoaa kuitenkin monenlaisia työllistymiseen ja osallisuuteen vaikuttavia palveluita, mutta ne ovat usein pirstaleisia, eivätkä tavoita oikeita henkilöitä oikeaan aikaan. Kela järjestää työllistymistä edistävää ammatillista kuntoutusta, jota Kouvolassa toteuttaa PARIK-säätiö. Ammatillinen kuntoutus käsittää työllistymistä edistäviä tukitoimia, kuten työkokeilua ja työhön valmennusta, urasuunnitelmien laatimista ja osallisuuden vahvistamista. Yksi näistä palveluista on PARIKin toteuttama TEAK, joka sisältää muun muassa työkokeilun ja työhön valmennuksen kaikille työikäisille. PARIKin valmentajat etsivät laajasta yrittäjäverkostosta asiakkaan toivomalta alalta työkokeilupaikan Kouvolan alueelta. Palvelun tavoitteena on auttaa työllistymisessä tai ammatillisen suunnan löytymisessä. Täällä studiossa kanssani on Elina, jonka onnistumistarinan kohta kuulette, sekä Elinalle työkokeilupaikan tarjonneen yrityksen Mediatalo Seimaisin toimitusjohtaja Jesse Tervolin. Tervetuloa. Kiitos. Kiitos. Elina, jos mennään vuosia taaksepäin, et olisi varmaan itsekään uskonut olevasi siinä tilanteessa, missä nyt olet. No en. Kerro meille vähän taustoja. Mistä kaikki alkoi? No taustat oli aika niin kuin huonot, jos näin voi sanoa. Eli oli tosi paljon tämmöisiä niin kuin mielenterveysongelmia ja sitten mä olin jättänyt koulut kesken ja oli vähän se suunta hukassa, että en niin kuin oikein tiennyt, että mihin suuntaan pitäisi lähteä. Ja sitten just kun ei oikein ollut semmoista luottoa itteensä ja niin kuin itsetunto oli aika maassa, niin kyllä niin kuin tarvi sitten semmoista niin kuin tukea, että löytää sen niin kuin oman polkunsa. Sitten sä päädyit PARIKille. Miten sinne jouduit? Niin sanotusti. Niin, miten jouduit? No mä menin työkkäriin ja siellä oli sitten, mulle ehdotettiin tämmöistä kahvilatyöntekijän paikkaa, mikä oli PARIKilla, niin sitä kautta sitten hain sinne ja kävin haastattelussa ja sain sen paikan, niin silleen päädyin PARIKille. No miten siellä asiat sujui? Menikö kaikki hyvin? No meni hyvin joo. Mä tykkäsin kaikista, ketä siellä oli ja niin kyllä sitä huomasi sitten, että ne omat sosiaaliset taidot oli silleen aika hukassa ja niin kuin oli silleen ahistavaa olla. Mutta sitten kumminkin se tuki, mikä sieltä tuli, niin kuin, että autettiin ihan kaikessa ja sitten mä pääsin myös tämmöiseen visaryhmään, mikä oli niin kuin, kiusatuille ihmisille tämmöinen vertaistukiryhmä. Niin siellä pystyi sitten kertomaan omista kokemuksista ja sai onnistumisen tunteita ja niin kuin pääsi harjoittamaan sitä sosiaalista taitoa myös. No miten sä sitten tulit Seimaisille? No mä menin sieltä kahvilasta vielä tonne Kaikumedialle, mikä on myös PARIKin piste. Ja sen jälkeen kun mulla se loppui, niin yksi PARIKin henkilökunnasta ehdotti mulle Seimaisia ja sitten mä soitin Jesselle itse ja puhuttiin tästä ja sovittiin tapaaminen sitten, missä oli niinku Jesse mukana ja sitten oli PARIKilta henkilökuntaa myös. Aivan. Jesse, Seimais on ollut ennenkin mukana tarjoamassa työkokeilupaikkoja ja teillä on ollut vuosien saatossa paljonkin nuoria työharjoittelussa. Kerro sun kokemus Elinan työkokeilusta. Miten meni? No Elinahan mehän tietysti taustoja tiedetä silloin, kun meille tulee harjoittelija. Tietysti PARIKilta kun tuli, niin oli kokemusta siitä ja tiedettiin vähän, kun meillä oli aikaisemminkin PARIKilta työllistynyt porukkaa, niin tiedettiin, että siellä on niin kuin, autetaan nuoria ja niistä ollaan koettu, että meidän yrityksen on ollut hyötyy heidän työpanoksesta ja ollaan sitten taas omalta osaltaan pystytty auttamaan heitä. Ja no Elinasta jäi tietysti ensimmäisen vaikutelman ihan reipas kuva, kun hän soitti ja jutteli. Ja meillä oli alkaa silloin uusia projekteja tuon radion tiimoilta, niin oli vielä ihan selkeästi hommaa, mihin tarvittiin apukäsiä. Niin sille Elina sitten päätyi meille. Aivan. Sä oot Elina
viimeisen vuoden aikana kulkenut, voisiko sanoa, semmoisen hyvän mankelin läpi? Kyllä. Kerro, minkälaisia elämänhallintataitoja se on vaatinut? No kyllä mä sanoisin, että aika paljon semmoista niin kuin itse tutkiskelua ja vähän niin kuin, että hyväksyy sen menneisyyden, mitä on ollut ja kumminkin, että haluaa niin kuin tehdä töitä itsensä eteen ja haluaa mennä eteenpäin elämässä. Ja mulla on niin kuin semmoinen itse tutkiskelu ollut semmoinen, mikä on auttanut tosi paljon. Eli on niin kuin ihan lukenut kirjoja niin kuin itse tutkiskelusta ja meditoinut ja kirjoitellut ylös asioita ja tätä kautta silleen niin kuin tutustunut itteeni uudestaan. Ja sitten tietty niin kuin se sosiaalisuus, mitä on tässä työssä ollut, niin on auttanut sitten sosiaalisissa suhteissa ja on tullut niitä onnistumisia ja niin kuin huomannut, että hei, mä osaankin olla sosiaalisesti ihan hyvin. Aivan. Oletko sä saanut tukea riittävästi ja minkälaista tukea sä oot saanut tähän prosessiin? No siis eniten kyllä sanoisin, että parikilta tietty saanut sitä tukea, että mulla on siellä nämä omat ohjaajat, jotka tulee ihan viikoittain sitten tänne työpaikalle näkemään ja juttelemaan ja muutenkin kysymään kuulumisia ja tälleen näin, että sieltä on se tuki tullut ja sitten tietty Seimaissin kautta myös saanut sitä tukea ja opastusta sitten tehtävissä. Niin, että apua on ollut tarjolla, kun sitä on Kyllä. tarvittu. Te olette, Jesse, täällä Seimaisilla pystynyt työllistämään niin kuin useita henkilöitä työkokeilun ja työharjoittelun kautta. Mitä sä sanoisit semmoisille yrittäjille, jotka vielä miettii, että tarjoaisiko semmoista työkokeilupaikkaa ja lähtisikö mukaan tähän hommaan? No kyllä oma kokemus on ollut tosi positiivinen, että ollaan kyllä tykätty niin kuin tosi paljon ja meidän alalla etenkin hyödyttänyt. Ja mä luulen, että varmaan niin kuin tuosta parikin niin kuin, ketä on meille sitä kautta tullut, on ollut hyötyä myös siitä, että me tehdään luovalla alalla töitä ja se on niin kuin tosi vapaata. Että täällä on aika pitkälle joutuu niin kuin resurssien mukaan saanut vastuuta ja päässyt sitä kantamaan, joka on omalta osaltaan varmaan auttanut sitten nuoria löytämään sen oman polun, että tämä ei ole niin kuin tosiaan liukuhihna työtä, että täällä voisi joku neuvoisi ja kädestä pitäen tekisi, että tämä pitää tehdä näin ja näin, vaan että se on ehkä se juttu, minkä takia tämä meidän osalta on ollut hyvin hedelmällistä tämä yhteistyö molemminpuolisesti, niin on se, että täällä on joutunut ottamaan sitä vastuuta ja päässyt sitä aika luovasti oman mahdollisuuksien mukaan kokeilemaan erilaisia asioita. Ja kyllä noin niin kuin parikin toiminnasta ylipäätänsä niin on erittäin positiivinen kuva ja sekä sitten sieltä tulleista nuorista, niin me ollaan tosiaan tässä kaksi työllistynyt täältä meidän kautta ja on ollut useita nuoria kokeilussa sitä kautta ja ollaan omalta osaltaan autettu heitä kiinni taas elämän syrjään ja löytää sellainen lanka, että pääsee eteenpäin elämässä. Että voin suositella lämpimästi. Että rohkeutta vaan sitten ottamaan työharjoittelijoita ja kokeilijoita. No Elina, minkä neuvon sä antaisit, jos joku nyt olisi valmis kulkea ton samantyyppisen polun, minkä sä oot mennyt tässä läpi, niin mitä neuvoja sä antaisit ja mihin kannattaa nyt sitten ottaa niinku yhteys? No kyllä mä sanoisin vaan se, että niin kun jatkaa yrittämistä ja se, että niin kun ei luovuta, vaikka niin kun välillä tuntuisi silleen tosi vaikealle tai pelottaisi ja tälleen niin kun tuntuu, että ei menisi elämässä eteenpäin, niin silleen ei luovuttaisi niin kuin itsensä suhteen ja jos ei niin kuin itteensä luota, niin löytäisi sitten jonkun semmoisen, vaikka jonkun korkeamman voiman, mihin voisi edes vähän luottaa ja mihin ottaa yhteyttä, niin no tietenkin parikkiin voi ottaa yhteyttä tai työkkäriin voi ottaa yhteyttä. Et ne on varmaan semmoiset, millä mä itse lähtisin sitten liikkeelle. No mitäs nyt? Miltä tulevaisuus näyttää tällä hetkellä? No tällä hetkellä näyttää hyvälle. Mä sain opiskelupaikan Espoosta ja muutan vihdoin omilleni nyt 23-vuotiaana ja ihan uudelle paikkakunnalle. Niin tosi hyvältä vaikuttaa. Kiitos Elina, että jaoit meille sun tarinan ja kaikkea hyvää. Kiitos. Tulevaisuuteen. Ja kiitos myös Jesse. Vaikuttaa siltä, että Seimais on ehkä jatkossakin vahvasti mukana. Kyllä, mukana auttamassa ja tarjoamassa mahdollisuuksia. Parikin toteuttamasta TEAK-palvelusta, jota muuten kutsutaan 2025 vuoden alusta nimellä työkokeilu ja työhönvalmennus,
Löydät lisätietoa Parik-säätiön kotisivuilta parik.fi.